Meidän yhteinen vakuutuskassa. Jo 100 vuotta. Musta kaikki alkoi. Siitä on jo 200 vuotta, kun mä aloitin nämä hommat. Aluksi muuhun kerättiin kaupungin työmiehiltä roposet, ja sit puolen vuoden välein sisältö jaettiin avustuksina hautajaista ja työtapaturmien kuluja varten eteenpäin. Oikein 3 henkilöä tarvittiin mut avaamaan. Tähän matkalle on muuten mahtunut jos jonkinlaista lakiuudistusta ja yhteiskunnan muutosta. Virallisesti mun tarina alkoi 1923. Silloin kaupunki, eli työnantaja, rupesi maksamaan kanssa roposia kassaan. Mä olin pitkään vähän niin kuin työterveys ja Kela ennen kuin niitä edes oli. Ja vuonna 1964 osa etuuksista siirtyikin Kelan maksettavaksi. Mä keskityin auttaa muuten. 70-luvulla, kun kaupunki perusti henkilökunnan työterveyden, niin työnantajan osuus kassasta tietty pieneni. Mutta edelleen nekin rahoittaa osan kustannuksista. Mä oon pysynyt ajan hengessä mukana, kun jäsenet pystyy kassan kokouksissa vaikuttaa, miten rahoja käytetään. Se oli 90-luvulla, kun oli oikein hakametta, että pirkkahallit tupaten täynnä. Nykyään mä kilun enemmänkin tämmöisenä pilvenä täällä taivaalla, kun 2016 otettiin semmoitteet e-palvelut käyttöön. Ei tarvitse enää kotonsa lähteä, että korvaukset ropisee kukkaro. Tai semmoista sähköistä surinaa se varmaan nykyään on. Ja mitä nyt viime aikoina, niin esimerkiksi etuuskohtaiset korvauskatot on korvattu vuosikohtaisilla korvauskiintiöillä. Niin voi vaikka olla koko rahan edestä möyhennettävänä. Taisi hankkia uudet leekot tai rillit. Mitä nyt tarvitsee? Tässä on jo 200 vuotta pidetty heikompien puolta, eikä kukaan muukaan meistä ole herkkuittaa jäänyt. Käypä kattoon, mitä kaikkea tämmötteen maailman suurimman vakuutuskassan sisällöllä nykyään korvataan.